aika mukaan muuttumaan. Tähän leikkiin hurjimpaan kaikkea pahaa vastaan me taistellaan. Yltit aina voimaa saa muuttamalla hahmoaan ja yhdessä me pahaa uhmataan. Me niitä wow vastaan taistellaan. Me voitetaan, me wow. Maailma parempaa voidaan rakentaa. Voittamaton Digimon, niin se on muuttamalla hahmoaan. Unelmat me voidaan pelastaa. Voittamaton Digimon, niin se on, maailma pelastetaan.